Onnea 100-vuotiaalle Kiitos. Ja terveisiä Versopartion hiljaisilta päiviltä Jyväskylästä. Tulin suoraan tänne juhlimaan. Terho on ollut 30% tämän seurakunnan elämässä mukana. Mä oon ollut 3%, että se ei kuulosta niin paljolta, mutta se oli merkityksellisiä vuosia. Eli 90-luvun puolenvälin tienoilla oli armeijan käynyt ja mietin, että minnekähän se Jumala mut kutsuisi ja lähettäisi, niin Terho soitti, herätti mut. Kello oli varmaan jo pitkällä 11 aamupäivällä, mutta olin nukkumassa ja Terho herätti mut ja kysyi, että tulisitko tekemään nuorisotyötä Suolahteen. Ja kai mulla vähän oli miettimisaikaakin, että sitten pääsin tänne tutustumaan ja samalla sitten oppisopimuksella täällä olin töissä ja opiskelin tuossa Keski-Suomen opistolla nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi. Ja se oli niin kuin ensimmäinen oikea työpaikka, että kesätöitä olin kyllä tehnyt, mutta semmoisena hyvin kokemattomana ja pitkätukkainen nuori mies täällä varmaan pahennusta aiheutti seurakunnassa, mutta sitä Jumalan kutsua, mikä seurakuntakoulun leirillä olin kokenut hengelliseen työhön, niin sitä tulin sitten tänne toteuttamaan ja oppimaan, että miten sitä työtä tehdään. Monia ystäviä, esimerkiksi Jokiset ja Siekkiset, Kinnuset, Touruset, Takalot ja Karttusen Pekka ja Kalle ja Anneli ja monet tämmöiset ystävät oli sydämestään tuki nuorisotyötä ja lapsityötä ja oli ilo olla siinä mukana ja yhdessä tehdä. Ja se yhteys, mikä meillä oli sitten luterilaisen seurakunnan nuorisotyöntekijöiden kanssa, Tuukka ja Taneli taisi olla silloin jo kaikkien musiikkihommat, niin se oli hienoa ja eri seurakuntien työntekijöiden kanssa meillä oli varmaan Terho ja muut järjesti niitä yhteisiä aamupaloja, kokoontumisia, niin se on semmoinen, mitä itse tuolla Tampereen seudulla on kyllä kaivannut, että se oli hienoa aikaa, että seurakunnat koki ja näki vaivaa sen yhteyden eteen ja siitä on jäänyt paljon hyviä muistoja. Ja sitten Äänekosken vapaa-seurakunnan kanssa ja paikallisen helluntaiseurakunnan kanssa sitten yhteisiä nuorten juttuja ja konneveteä myöten, niin hyviä muistoja on jäänyt ja semmoista kristittyjen yhteyttä niin on halunnut sitten vaalia senkin jälkeen, että hyvillä opeilla niin kuin täältä on saanut mennä eteenpäin. Nuorena meillä oli Tourusen veljekset oli kovana parina täällä ja Johannes ja Sari ja Kari ja Marja, Tiina, Anu, Aino, Outi, Jarmo ja 2 Teemua ainakin ja varmaan moniakin unohdan tästä, mutta siihen mahtui monenlaisia vaiheita ja muistan esimerkiksi Hannun kanssa joskus painineeni tuolla painisalilla ihan, että hermot meni ja vähän painittiin ja vähän tosissammekin, mutta sitten ei mennyt kauan, kun pyydettiin toisilta anteeksi, että menetin pinnani niistä asioista ja niistä päästiin sitten aina eteenpäin. Toinen asia, mistä on kiitollinen, on se, että seurakunta uskalsi ottaa semmoisen parikymppisen pojan klopin niin kuin tänne hämmentämään ja hyvin, niin kuin sanoin, hyvin kokemattomana ja vaikka intoa oli, niin taitoa ei ollut senkään verta, että monella tavalla jotenkin aina ei niin kuin hahmottanut niitä tilanteita, mutta jostain se pitää alkaa. Joten antakaa vaan nuorille tilaa, että sitä kautta he voi löytää sitä omaa kutsumusta ja paikkaa, missä he voi palvella. Että olkaa enemmän, sitten kun teillä on sitä kokemusta, niin olkaa niin kuin selkänoja niille nuoremmille ja tukekaa niitä onnistumisissa ja epäonnistumisissa. Se vaatii välillä aika paljon, että voi myöskin niissä epäonnistumisissa tai niissä, joissa aina ei mene kaikki putkeen, niin voi olla selkänoja ja sanoa, että tästä mennään eteenpäin. Tulee
yksi semmoinen muisto mieleen, jossa, ja kunnioitan Terhoa siitä, että hän oli nuorelle työntekijälle tämmöinen selkänoja. Ja jotenkin jaksoi uskoa siihen, että ei sanonut, että nyt olisi aika lopettaa, vaan hän sanoi, että nyt on aika mennä eteenpäin. Ja meillä oli silloin semmoista musa-innostusta ja tämmöistä ylistysorkesterin kanssa sitten kierrettiin vähän niin kuin eri seurakuntia Pohjanmaata myöten, mutta sitten käytiin myös Joensuussa ja siellä oli silloin käynyt semmoinen ikävä homma, joka nykyään on korjaantunut, mutta toi Joensuun vapaaseurakunnasta oli sitten tämmöinen City-seurakunta lähtenyt irti ja nykyäänhän ne on taas niin kuin yhdessä, mutta silloin niin se oli aika tulehtunut se, mutta eihän me nuorina siitä piirattu. Me haluttiin vaan palvella ihmisiä, seurakuntia ja oltiin valmiita menemään molempiin seurakuntiin sitten palvelemaan ylistykseen, mutta sitten toinen tai tämä vapaaseurakunta ei sitten halunnut meitä ottaa sinne vastaan, niin sitten siinä tuli pieni sellainen selkkauskin, että kirkkokunnanjohtaja soitti Terholle, että älä päästä niitä lähtemään sinne, että se vaan pahentaa tilannetta. Me oltiin just pakkaamassa semmoista pakettiautoa tuossa seurakunnan tässä kirkon takana ja Terho sanoi, että ne on jo lähtenyt, että ei voi enää tehdä mitään. Ja silloin mä jotenkin jälkeenpäin muistelin, että kylläpä oli niinku hienosti tehty, että Terho otti niinku sen kannettavakseen sen niinku tavallaan sen taakan, mitä eikä hän meille niinku kertonut siitä silloin mitään, vaan saattoi sanoa, että tämmöinen soitto tuli, mutta että hän ei millään tavalla meidän intoa Herran palvelemiseen niin jarruttanut ja seurakunnan palvelemiseen, vaan halusi että me mennään ja opitaan ja kasvetaan sitten siinä tekemisessä, niin todellakin Terho arvostan niitä vuosia ja ne on ollut nyt kun on yli 20 vuotta on saanut tehdä päätoimisesti hengellistä työtä, niin ne on ollut tärkeitä vaiheita. Kiitos siitä ja kiitos koko seurakunnalle, jotka silloin olette ollut vaikuttamassa, että olette ollut armollisia ja kannustavia ja tukevia. Vaikka joskus muistelen sitten kyllä, että oli myös niitä jännitteitä, missä me nuoret aiheutettiin enemmän pahennusta kuin yhteyttä, mutta siitä huolimatta niin kiitos, että olette mukana ja olette edelleen Jumalan valtakunnan työssä mukana. Siunausta seurakunnalle. Ei tuilla, mutta kun se A on ensimmäisenä, Aakkos ja Dkin tulee aika lähellä. Eli Juha Poikonen ja olen täällä tuomassa siunattut terveiset ja onnittelut Suolahden adventtiseurakunnasta. On ollut ilo ja kunnia kuunnella täällä teidän kokemuksianne ja historiaanne. Ja todella niin kuin Tommi tässä sanoi, että rakastakaa sitä seurakuntaa, paikkakuntaa, jossa olette. Ja kyllä se näkyy ja kyllä se täällä sydämessäkin tuntuu, että täällä on semmoinen rakkauden henki tänä päivänä. Kiitos Jumalalle siitä. Ei täällä ole minulle kovin monta tuttua, jos en minäkään ole esittelemättä tuttu juuri kenellekään, kun en asu itse paikkakunnalla. Mutta tästä seurakunnan yhteistyöstä, niin kyllä pikkuhiljaa ollaan niin kuin lähestymässä ehkä toisia, vaikka meidän kirkko onkin tuossa toisella puolella kylää siellä Siltakadulla. Nimittäin kyllä kuitenkin tässä on 3 viikkoa sitten Hilja Aaltosen runoutta meillä kuunneltiin, kun hyvä ystäväni Hannu Huhtala oli seurakunnan vierailulla. Tuli hyvin läheiseksi vapaakirkko sitä kautta. Ja eilisessä päivänä meillä oli sapaattina Jyväskylän vapaaseurakunnasta Hannu Ala. Oikein musiikin velho, niin hän oikein taivaallista musiikkia toi meille sinne Jumalan palvelukseen. Ja sapatin sanan piti sitten Kari Aarrus, Laukaan vapaaseurakunnan pastori. Koko ajan tullaan niin kuin lähemmäs, että tervetuloa täältäkin Suolahden seurakunnasta sitten
meillä on matala kynnys tulla myöskin todistamaan ja puhumaan. Minulla on tässä teille onnittelukortti. Taiteilija istuu täällä, Anita Rantanen, vasta muuttanut Suolahteen. Hän halusi tehdä tämmöisen kortin ja lopuksi minulla on täällä tämmöinen siunava sana teille. Sefanian kirjan luvusta 3 jae 17. Herra, sinun Jumalasi on keskelläsi. Hän on pelastava sankari. Hän iloitsee sinusta suuresti. Hän tyynnyttää sinut rakkaudessaan. Riemuiten hän sinusta riemuitsee. Näillä sanoilla haluan toivottaa edelleen Jumalan runsasta siunausta 100-vuotiaalle Suolahden vapaaseurakunnalle. Olkaa siunattuja. Kiitos. Terve kaikki ystävät. Minä olen Karttusen Pekka. Monet teistä tuntevat minut. Olen tässä seurakunnassa palvellut vuosikymmeniä ja lastentyössä etupäässä, mutta laulelin myös aikuisille kiinni. Ja minun vaimoni Pohjanmaalla laittoi terveisiä, hän ei päässyt tänne. Samaten minun veljeni Ahti, joka asuu Ivalossa, joka siis tuli uskoon tässä seurakunnassa tuolla lähetystalon puolella. Ja muistan sen illan ja muistan sen, kun Ahti oli sanonut, että muistakaa siellä seurakunnassa, että hänkin pelastuisi. Vähän samanlainen tapaus kuin Moision Raimolla, että voiko Raimo pelastaa, oli hänen äitinsä sanoi, niin minäkin sitten ajattelin, että ei kyllä Ahti. Ahti ei voi tulla uskoon, se on karakonmies ja pahapäinen päissä. Ja minä sitten siellä oli Rytkösen Aatu puhumassa ja minä osasin vähän Aatuakin matkia. Mä sanoin, että kuule minun Ahti veljeni pyysi, että hän pelastui. Herra kuulee tämän rukouksen samalla tavalla kuin Andreas johti Pietarin herranluokse, niin veljesi pelastuu. No minä ajattelin, että miten voi mies tuollain sanoa. Ei tuo voi olla totta. No mä sitten, Erkki oli tuolla lähetystalolla lauantai-ilta, se oli muista päivää, ja Ahti oli mulla vieraana. Ja sitten minä sanoin Ahtille, että minä menen nuorten iltaa pitämään tuolla, että pysy täällä. Kun mä en halunnut, että Ahti näkee, että mä puhun Jeesuksesta. Vähän arka silloinkin oli, mutta kesken jutun niin Ahti tulee sieltä ovesta ja mä ajattelin, että mitä se nyt Ahti tänne tulee. Ja Moisio Erkin juttu sille. Ja kuule, Erkki rupeaa selostamaan sitten, että millä tavalla tulee uskoa, että kokouksen lopussa mennään alttarille ja pyydetään pelastusta. Sitten Erkki sanoi yhtäkkiä, että no sinähän voit nyt antaa elämässä Jeesukselle. No Ahti polvistui siinä ja Erkki siunasi sen taivastielle ja minä sitten ajattelin, että pysyyköhän Ahti, että se on varastanut tavaroita tehtaalta ja sen pitää mennä tunnustamaan, että ei pysy. No sitten Ahti sanoi, että sähkövirta menee läpi. Silloin mä sitten voi, nyt on jotain kyllä tapahtunut. Ja sitten Ahti sai tietää, että tuli uskoon, niin Ahti ajoi autolla meidän pihaan, sanoi, että nyt lähdetään Pekka sinne Alastarolle, että hän lähtee selvittämään, mitä on varasta. Ja se autolla vei tavarat takaisin. Ja Ahti on tänäkin päivänä uskossa Ivalossa ja julistaa evankeliumia netissä. Eli Jumalan työ, se on suuri työ. Ja sitten toiseen aiheeseen lasten työtä mä oon tehnyt ja tuo Hannu Tourun on yksi niitä, ei enää lapsi kyllä, mutta Jumalan lapsi oli partiossa ja Hannu oli semmoinen iloinen poika ja muistuu aina mieleen. Ja en tiedä, onko täällä kaikkia muitakin, jotka on ollut minun partiossa. Mutta paljon tuttuja täällä on ja sitten minä olen harrastanut imitaatiota yhäkin ja tein kaikkia lasten juttuja. Mä oon pannut tähän ylös vähän. Mun ääni on vähän käheä eikä se ole samanlainen kuin silloin nuorempana. Mutta tässä on tämmöisiä äänikuvia. Mä olen mun piti sanoa, että Maran kanssa ollaan tehty Runebert-elokuva, joka on mainoksissa ollut ja tuli varmaan televisiosta ja Martti istuu tuolla. Hänen kanssaan aloitettiin täällä työt. Minä tein filmejä ja Martti näytteli ja nyt hän tekee itse elokuvia, mutta minä en niitä enää tee sillä tavalla. Mutta muutamia semmoisia lasten juttuja haluan teille julkaista, mitä mä imitaattorina, en kai kovin paljon ihmisiä matki, mutta eläimiä. Ja mä tiedän sen, että millä tavoin täällä voidaan haukkua sillä tavalla, että se ei loukkaa, että se on näin.
Opetelkaa tämä. Ja sitten on Erkki, kun on laivamies, niin se osaa moottorin, niin mä opin moottoriakin matkimaan. Se on tämmöinen, että silloin huuletkin pelaa hyvin ja niillä saa, niin kuin sanotaan leikkimesti, pusuhuulet, kun harjoittelee. Sitten mulla on tämmöisiä, mä oon vanha mies, mutta mä oon oppinut vielä laulamaan aika nopeasti. On tämmöisiä. Että näitä kannattaa laulajia harjoitella ja Kyösti ja Marjakin voi harjoitella. No sitten mulla on karhun ääni. Karhu on vähän mörreä, mutta älkää säikähtäkö, että meidän oikea karhu. Sitten mulla on jotakin muitakin ääniä. Sitten kerron vielä tässä yhden semmoisen jutun, kun mä joskus teen radio-ohjelmia. Nyt mä teen edes hengellisiä suurin piirtein aina. Ja Koiviston Manusta tein kerran tämmöisen jutun. En pilkkaa hänen nimeänsä, eikä tämä ole pilkka, vaan haluan kertoa, että tämä on historiaa, minun historiani. Ja Koiviston Manu oli sitten jossakin tilaisuudessa ja kysyi, että mistä voi Raamatusta ottaa pois, että yleisö tulisi iloiseksi? No sitten, en mä tiedä, tiedättekö te vastausta? Mitä voisi Raamatusta ottaa pois, että yleisö tulisi iloiseksi? No ehkä ette tiedä, mutta pölyt voi ottaa Raamatusta. Joo, ja vielä yhden jonkun pienen jutun sanon, että täällä on paljon semmoisia, mitä pitäisi muistella, mutta en kaikkea muista. Niin Elisabeth Rehnkin on täällä ja toivottaa oikein paljon onnea. Ja minäkin haluan sitten toivottaa omasta sydämestäni onnea. On siellä Alajärven vapaa-seurakunnassa touhuamassa. Ja tuon terveisiäkin sieltä, vaikka nämä ei ole virallisia, mutta siellä nyt touhuan. Ja sitten vanha radioääni, te muistatte varmaan tämmöisen kuin Kaisu Puuska-Joki, vanhemmat ihmiset muistatte. Hyvää huomenta, hyvät radion kuuntelijat. Ja sitten oli toinen radioääni. Nyt alkaa suora lähetys Suolainen vapaa-seurakunnasta. Pastori Jarmo Moisio pitää iltahartauden. Ja seuraavaksi Savin-radio jatkaa. Joo, pyytäkää multa imitaatiota tuolla vapaa-ajalla sitten kaikkea vitivää aikaa, mutta toivotan valtavasti siunausta. Ja yksi asia. Mun sydämellä mä oon rukoillut tämän seurakunnan puolesta. Mä oon käynyt kovat koulut, niin kovat, että tuntuu, että ei jaksa. Mutta mulla on sanoma teille, herrat. Vaikka olisitte kuinka raihnaisia ja väsyneitä, älkää antako periksi. Jumala on olemassa. Hän on livenä täällä ja hän on todellinen Jumala ja hän voi parantaa sinun vaivasi. Mä rukoilen teidän kaikkien puolesta. Jeesus siunaa. Lasken siunaavat käteeni kaikkien päälle. Kosketa ja ilmesty Jeesuksen pyhässä nimessä. Aamen. Ja mä olen ruvennut sarjakuvia tekemään netissä lapsille ja lapsityö on tärkeää minulle. Että oikein paljon siunausta ja jutellaan tässä vapaa-ajalla ennen kuin mä lähden käymään Kalliolahdessa. Niin siellä mun veli asuu ja toivottavasti hekin pian tulevat uskoon. Jeesuksen nimessä. Aamen. Armoa ja rauhaa kaikille. Ja aina sano ensimmäisen, mä tulen tänne paikalle. Ja onnittelut ja siunausta ja menestystä 100-vuotiaalle Suolainen vapaa-seurakunnalle. Ja tämä kirkkokunnan johtajakunnasta pointista, niin mullakin on 2 pointtia, miksi mä oon täällä tänään. Ensimmäinen on se ja tärkein, että vuonna 1981 vapun aattona tuossa vanhassa lähetystalossa toin isän ja äidin, kuului vapaa-seurakuntaan ja siellä Konginkankaalla ja toinen kokoukseen. Ja sinä iltana sain antaa elämäni Jeesukselle. Ja se muutti kaiken. Sitä ei voi unohtaa. Ja me kohta sitten vapuaattona vähän juhlitaankin. Se tulee 45 vuotta. Ja toinen pointti, miksi mä oon täällä. Meillä on siellä menossa, taitaa olla ihan lopussa semmoinen, valtakunta rukoilee Suomi-tapahtuma meidän siellä omassa helluntai-seurakunnassa. Ja erikoista eilen oli siellä 12 tuntia. Ja tuntui aika erikoiselta, kun tyhjiä puoluja penkkejä ei löytynyt mistään. Että kaikki ei mennä sopia istumaankaan.
Ja siellä tosiaan rukoiltiin ja mehän käytiin täälläkin Suolahen päässä ja Kongin kankalla osa kävi ja sitten tuolla Sumiaisissa. Ja miksi minä olen täällä? Sen takia tosiaan ne nuoremmat on siellä vastuussa ja eläkeläinen tuli edustamaan tänne nyt sitten se helluntai-seurakunta on ollut pastorina ja edelleen on pastori. Eikö se niin? Residenttikin on aina residentti, vaikka ne jää eläkkeelle, niin on aina vaan residentti. Eikö mäkin ole edelleen sitten vaan pastori? Kyllä. Ja me tuotiin semmoinen erikoinen lahja tuonne, semmoinen iso kala. Se on kuiva kala, kyllä se on vaan puinen kala. Mutta se jotenkin tuli mieleen tästä, kun Jeesus kutsui niitä opetuslapsia, niin hän sanoi siellä ensimmäiselle opetuslapsille, että seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Ja se on meidän ykköstehtävä seurakunnassa, eikö niin? Ihmisten kalastajia. Jumala vaikuttaa sen, Pyhä Henki näyttää synnin, vanhurskauden ja tuomio, mutta meillä on se oma tehtävä. Jumala tekee aina sen oman puolen, mutta se tarvii meitä vajavaisia, armahdettuja, syntisiä ihmisiä. Ja hän haluaa käyttää meitä välikappaleina. Eikä se katso ikää. Tuossa mietin justi, että kun 100 vuotta, että miksi mä voisin verrata sitä. No, Mooses oli 80, kun se lähti ja eikö se 40 vuotta mennyt erämaassa, niin se oli siellä puolessa välissä, niin se oli siellä 100-vuotias. Ja siellähän se vei kansaa eteenpäin. Eli ystävä, sinäkin jos olet vielä vanha, satut olemaan vanha, niin Jumala ei katso siihen numeroa, ei ikää, vaan sydämeen. Mä uskon omalla kohdalla ja toivon sunkin kohdalla, että se paras on edessäpäin. Ei ainoastaan taivas, vaan Jumala haluaa pukea lapset, varkit, nuoret, keski-ikäiset ja vanhat, että me ollaan täynnä Pyhää Henkeä ja uskoa. Ja luotetaan siihen, että Herra on heikoissa väkevä ja hän vie meitä itse kutakin eteenpäin. Jokainen löytää sen oman paikkansa ja oman tehtävänsä. Miksi mä uskallan näin sanoa? Minä olin toivoton tapaus. Mutta Jumalalla ei ole toivottomia tapauksia. Siksi hän on minuakin vienyt tähän 45 vuotta. Tämä on ihmeaika. En yhtään päivää en vaihtaisi pois. Ja on semmoinen rukous tänäkin päivänä, että ne päivät, ne viikot, kuukaudet, vuodet, Jeesus, mä haluan elää vain sulle. Muu on kaikki takana. Nyt eletään Jeesukselle. Ja perhe on, lapset on tuolla omissa perheissään siellä ja lapsetkin on kohta aikuisia ja muuta. Niin tässä on ihan hyvä elää Jeesukselle. Unohtamatta tietysti rakastavaa. Eli muuta kuin ollaan ihmisten kalastajia ja annetaan Pyhän Hengen johtaa meitä itse kutakin ja mennään eteenpäin. Ja jos 100 vuoden päästä me ehkä nähdään jo tuolla taivaan kodissa. Ja mulla on myös sellainen, että mä haluan tehdä yhteistyötä, että mä olen luterilainen, kun tullut uskoon ja sen on äkkiä vaan kerron. Ja sitten tuli vapaakirkossa uskoon ja sitten mentiin Kokkolaan, siellä oli vapaakirkkoa, vaimo tuli siellä baptistien parissa uskoon ja sitten menin liikehommissa tuonne Pyhäsalmelle, siellä ei ollut baptistia eikä vapaakirkkoa, sitten tuli helluntai. Ja tämmöinen story ollut, että on semmoinen yhteiskristillinen näkemys, että haluan siunata oikealle ja vasemmalle ja eteen ja taakse ja hyvillä mielin mennään eteenpäin ja tehdään yhteistyötä. No aina kun mä tulen tälle paikalle, niin se on niin kuin se eilen illalla olisi tapahtunut se. Eikä ollut suunnitellut itse ollenkaan, mutta Jumala oli suunnitellut. Se muutti kaikkea. Kiitos Moisio Erkille. Erkki täällä on ollut semmoinen sielujen voittaja. Ja siinä oli kaverina, ne rukoili aikaisemminkin tämä Kuusion Viljamin kanssa. Te muistatte tämä Kuusion Jorma, entisen kirkkokunnan johtaja, isä. Siellä ne sai johdattaa minun siinä isä ja äitiä eteenpäin uskontiellä, kun oli tullut uskoon ja siitä lähti tämä. Että Jumalan työ ei ole turha ja tuossa tuo hienostui. Totisesti Herra on tässä paikassa. Muistakaa aina, vaikka teitä olisi välillä vähän pienempikin joukko kokoontunut, Herra on tässä paikassa. Miksi hän on? Koska hän haluaa siunata. Hän haluaa täällä pelastaa ihmisiä, parantaa sairaita, täyttää omiaan Pyhällä Hengellä
Ei tarvitse omassa voimassa mennä eteenpäin, vaan Herran voimassa. Ei muuta kuin Jumala siunausta juhlivalle seurakunnalle ja kaikille muille myöskin. Jatkaa tästä, niin terveiset naapurista tuosta Suolahan helluntai-seurakunnasta ja Utriaisen Jani tosiaan ilo olla tässä juhlassa ja ei vain velvollisuudesta todellakaan, vaan ihan sydämestä saakka onnitella tätä juhlivaa seurakuntaa. Itselle myös rakas ja tärkeä seurakunta, niin kuin Markku tuossa totesi ihan syntymäkodikseen, niin minä olen joskus tainnut todeta, että vähän kuin toinen koti. Täällä on saanut nuoruuden hetkiä viettää monia tärkeitä, voimallisia, hengellisiä kohtaamisia samoissa porukoissa kuin Jarmo ja Hannu ja Juuso. Hyvin sä Juuso vedit silloin. Älä yhtään pyytelit tuossa anteeksi, mutta ne oli kyllä niin mahtavia hetkiä. Muistelen joitakin, mitä tuolla alakerran kellaritiloissa 2:30 asti yöllä rukoiltiin ja Pyhä Henki kosketti meitä nuoria silloin ja jätti varmasti lähtemättömän jäljen silloinkin ja ehkäpä siitä syystä sitten vienyt myös tähän suuntaan. Yhdessä sitä tehtiin ja todella on ilo olla tässä ja vähän haikeenkin mielin tietenkin sitten, kun kuulin, että Jarmo on lähdössä eteenpäin, mutta samalla muistaen sen, että Jumala vie aina seurakuntaansa myöskin eteenpäin. Hän on 100 vuotta jo teistä pitänyt huolta, niin varmasti hän auttaa edelleenkin ja johdattaa kaikessa. Ja oikein sydämestäni omasta puolesta, seurakunnan puolesta kiitän myöskin yhteydestä, todella hyvästä yhteistyöstä. Saatu tehdä vuosikymmenet monessa ja tälläkin hetkellä meillä on rukousilta kerran kuussa ja gospel-kahvila kerran kuussa yhteiset, että aika merkittävää. Kiirastorstaina täällä ehtoollista nautitaan ja hyvin luontevaa lämmintä on tämä ollut ja jatkukoon edelleen ja oikein paljon siunausta ja onnittelut vielä kerran. Niina Kalliovirta on nimi ja edustan nyt vähän sitten tässä montaa tahoa. Ensinnäkin Äänekosken vapaaseurakuntaa toki ja sitten mä olen alueyhdyshenkilö ja Viitasaaren pastori, että monta hattua päässä, kuten Vappulan Ripa aina välillä sanoo. Onneksi olkoon ja semmoisella ajatuksella tässä, tää on hauskaa, me ollaan suurin piirtein samanikäisiä seurakuntia, mutta Äänekoski juhlii sitä vuotta, aina sitä vuosipäivää, milloin työ aloitettiin. Ja te olette juhlitte sitä päivää, kun on niin kuin virallisesti synnytty, niin musta on aika kiva, että ei ole samana vuonna juhlat, että voidaan tälleen näin, juhlia on enemmän. Ja oikeastaan mä haluaisin jakaa yhden ajatuksen, jonka Veke puhui meidän juhlassa Äänekoskella 7 vuotta sitten, kun meillä juhlittiin näin. Hän kertoi siitä, että silloin reilu 100 vuotta sitten, kun nämä on seurakunta, tämä työ on lähtenyt liikkeelle, niin Jyväskylän vapaaseurakunnassa, jotka muistatte, että mikä on harppi, niin siellä oli laitettu kartta ja harppi 100 kilometrin kehä pyöritetty Jyväskylän ympäri. Ja siinä oli Jyväskylän vapaaseurakunnan lähetyskenttä. Eli Jyväskylän vapaaseurakunta alkoi aivan systemaattisesti tekemään maakuntatyötä. Ihan vaan harpilla. Mä ajattelin, että ihanaa, ei tarvittu kysellä Herralta, että Herra, mihin sä meidät lähetät, vaan se oli siinä 100 kilometriä joka suuntaan. Ja kun me katsellaan nyt tässä näin, niin me ollaan ehkä kaikki on vähän silleen 50 paremmalla puolella niin sanotusti. Ja voi olla semmoinen tunne, että tähänkö tämä niin kuin jäi. Että missä on se seuraava sukupolvi. Ja mä ajattelen, että Jumala haluaa synnyttää sitä samaa semmoista niin kuin tuulta, mikä silloin 100 vuotta sitten oli Jyväskylän Vapiksessa, että tämän tarinan, tämän sanoman pitää mennä eteenpäin. Niin ei jäädä jotenkin muistelemaan vaan sitä, että voi että kun niillä oli ytyä silloin 100 vuotta sitten, vaan se, että annetaan Jumalan tänäkin päivänä koskettaa meitä ja uskoo siihen, että Jumalan tarina ei jää nyt tähän, vaan se jatkuu. Se jatkuu ja Jumala haluaa käyttää
niin Suolahden vapaaseurakuntaa kuin Äänekoskea, mitä täällä on. Täällä on Laukaa kohta syntymässä ja mitä muita täällä on. Niin mä haluan tämmöisen raamatun jakeen tälle seurakunnalle. Tämä on Jesajasta. Mutta kaikki, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohoavat siivilleen kuin kotkat. He juoksevat, eivätkä uuvu. He vaeltavat, eivätkä väsy. Siunausta. Olen Martti Takalo ja useat tuntevatkin minut, koska olen pienestä pitäen asunut täällä Suolahdessa vasta vuonna 1990, 26 vuotta sitten muutettiin Äänekoskelle Hietamalle ja siitä sitten vuonna 2000 rakennettiin sitten talo sinne Haarasenmäkeen Saarijärvelle. Ja tuo Pekka tuossa sitten moikkas sanoi, että käypä sinäkin tervehtimässä ja siitä sitten rohkaistuna muutamia muistoja näiltä ajoilta. Itse tulin niin kuin vapaaseurakunnan toiminnan piiriin jo silloin lähetystalon aikana. Muistan vaan aikaa silloin, kun nämä asiat ei ollut tietoa tämmöisestä seurakunnasta tuon taivaallista. Tiesin vaan siitä, että kun asuttiin Keitelentie 3 siinä Kuvalan toisella puolella, aiemmin asuttiin, kun vanhemmat piti kauppaa siinä Vesmatin talossa, niin siirryttiin sitten siihen toiselle puolelle ja siitä samasta kolmikerroksesta talosta sitten Lehen Ville ja Saima lähtivät sitten köpöttelemään ja jossain vaiheessa sitten Oksasen Niko, joka aiemmin oli ainakin meitä kohtaan hyvin sillain niin kuin pahapäinen, koska meillä oli sitten siellä pommisuojassa sitten tämmöinen kerho ja pidettiin vähän liian kovaa ääntä ja näin, mutta he kävelivät ja sen tiesin, että johonkin lähetystaloon ovat menossa. Mutta taivasasioista en tiennyt tuon taivaallista siinä. Vasta kun Keitelentien kohdalla, eli siinä missä on, mikä siinä tällä hetkellä joku asuinrakennus taitaa olla, Keitele Paari oli, helluntai-seurakuntalaiset järjestivät teetupaa. Ja se kokemus siellä, Hytösen Pena ja Maire ottivat avosyliin siellä vastaan ja ensimmäinen kosketus uskoasioihin tuli siellä. Ja olen syvästi kiitollinen siinä, että tämmöinen on Jumala kohdannut siinä, että ansiotta meillä jokaisella on ollut se oma tiemme, jossa ollaan saatu kohdata sitten jotain semmoista konkreettista siinä, että se oli sanoinkuvaamattoman hieno siinä, että isän kuoleman jälkeen, kun elämä tuntui sillain niin merkityksettömältä, niin tuli tämmöinen kohtaaminen. No, siitä kun pompataan sitten vähän eteenpäin, tämä on kuitenkin sitten lyhyt hetki tässä näin siinä, mutta lähetystalolta sitten Pekkahan oli silloin jo asui siinä, oliko talkkarina, kun sä olit siinä ja teit sitten jo näitä imitaatiotöitä ynnä muuta ja olin sitten kun tämä kiinteistö tässä hankittiin ja näin, niin täällä sitten ei nyt uutterasti, mutta kumminkin jonkun verran sitten tekemässä talkootöitä täällä näin ja saattamaan se sitten aika lailla tähän kuntoon. Ja Savelan Manuhan taas sitten
nämä puutavaraa hankkia ja tällainen näin. Ja armotettun hyvä tyyppi Manu ja Aune, joiden kotona sitten paljon vietettiin aikaa. He näkivät sitten sen nuorisotyö ja lastentyö eteen. Ja erityiskiitos kyllä Terholle siinä, että sain innoitteen myös sitten kun tähän siirryttiin, niin Pekkahan rupesi sitten tätä elokuvajuttua tekemään ja me kuvattiin likimain sitten tässä joka paikassa sitten tuossa Kulmauksessa oli Keke pastorina ja minä olin sitten Puksi, Matias Puksi, tämmöinen konna, joka sitten teki uskonratkaisun siinä ja sitten tuo alakerta ja tuossa sitten oleva yläkertaan menevät käytävä tuossa noin niin kuvattiin ja sitten tuossa ulkona ja näin, niin tuli sitten tämä seikkailuelokuva Kun kello soi. Ja se oli lähtölaukaus omalle tämmöiselle innolle tehdä sitten elokuvia. Kaikki kiitos sitten Pekalle siitä ja se, että mistä Terhoa kiitän siinä, että saatiin into sitten pitää lasten noita kesäleiriä ja into on niin kova, että talvellakin pidettiin lastenleiriä ja sitä mukaan sitten ruvettiin sitten näitä nuorisojuttua ja tekemään ja tuli sitten tämä Pekan käsikirjoittama Risu Tuomo, jota esitettiin Suolahtisalissa ja sen jälkeen tuli sitten tämä rappimusikaali, missä Juuso oli päähenkilönä ja Maria oli siellä ja ketäs muita olikaan sitten useassa. Anu olikaan. Anu oli ainakin. Joo. Niin. Tämmöistä oli ja se mitä mikä auttoi sitten, eihän silloin nuorena niin oli hetken lapsi siinä, että innostuttiin ja sitten taas johonkin muuhun juttuun sitten käytettiin sitä aikaa ja näin, mutta mun vaimo 91 kehotti siinä, että lähepäs kun niin paljon tykkäät lapsityöstä, niin haepas OKL. Ja mä sitten sanoin, että niin huonoilla papereilla eihän mulla ole mitään mahdollisuuksia. Ja no sitten ruvettiin kahtomaan siitä, että kun siihen aikaan vielä sai sitten no sai sillä niin 8 pistettä sai sitten niin näistä ylioppilastodistuksesta ja näistä näin, niin mahdollisuus 8 pistettä, minä saan vain sitten 2 pistettä, oltiin aika taka-ajo-asemissa, mutta sitten näistä harrastuspisteistä oli myös mahdollisuus saada 8. Ja mä pyysin sitten Terholta siinä, että kun siihen aikaan sai sitten niin suosituksia siinä, että oli sitten lapsityössä ja näin, niin Terho kirjoitti sitten niin seurakunnan puolesta, että on osallistunut ja näin, niin sain täydet 8 ja sillä pääsi sitten sinne niihin haussa sitten eteenpäin ja pääsin sitten opiskelemaan. Eli näin voi sitten se siunaus kulkea eteenpäin siinä, että kannustankin siinä, että muistetaan lapsityötä, muistetaan nuorisotyötä ja ihana katsoa siinä, että niitä nuoria ja Hanno ja Hatekin oli silloin pieniä kirppuja, kun sitten oli näitä leirejä ynnä muuta, että ne on tärkeitä osaa ja hienoa, että olette pitänyt huolta näistä Kids Actionista ja ynnä muusta ja näin. Mutta no tästä olisi paljon enemmänkin vielä juttua, mutta
näin. Kiitän siitä ajasta, mitä olen saanut täällä olla ja näin, että työ kantaa hedelmää sitten myös muuallekin päin. Kiitos. Nuorin tässä rupeaa sitä tilaisuutta kohta lopettamaan. Minä monessa paikassa, kun mä nyt toimistoon menen, niin siellä toimistossa kysytään, että no millä sinä tulit? Mä sitä autolla. Sitten vieläkö sulla on ajokortti? Mä sitten kyllä, minulla on ajokortti vielä ja todennäköisesti jatkuukin vielä. Mutta nyt ajattelen tätä tärkeintä asiaa. Minun vanhemmat on 30-luvulla tullut täällä uskoon. He kokivat Jumalan armon ja pelastuksen ja täällä Suolassa heidät on kastettu ja liitetty tähän Suolahin seurakuntaan. Siitä on kauan aikaa. Ja minä olin sitten pieni, mitähän mä olisin ollut 2 vuoden paikkeilla, niin siellä vanhassa lähetystalossa, ja siellä oli vähän erilaiset tuolit kuin täällä, niin minä konttasin siellä penkkien alla ja kuuntelin, että minkälainen tämä tilaisuus on. Ja siellä oli määrättyjä ihmisiä, mä voisin luetella, joiden äänen minä vieläkin muistan. Siellä on Aini ja siellä on Ruuselehvi Anna ja siellä oli niitä. Ja heillä oli tällainen profetoimisen lahja ja sieltä kuului aina sellaisella vieraalla kielellä puhuivat ja minä ihmettelin sitä. Sitten minä ihmettelin sitä, kun siellä esille tuli aina ihmisiä, niin siellä kuului itkua. Mitä ne itkee? Mutta sitten tarkemmin kuunneltua sain kuulla, että ne sanoivat, että minä haluaisin tehdä parannuksen. Ja siellä todella oli itkua, mutta siellä oli iloa, riemua todella, kun on saatu synnit anteeksi. Ja sehän on tämän seurakunnan keskeinen tehtävä. No minä tässä seurakunnassa olin silloin pienenä kauan aikaa, mutta sitten myöhemmin kun vartuin, niin lähdin vaimon kanssa, Telman kanssa sitten ja kierrettiin Oulu, oli ensimmäinen seurakunta. Ja sanoisin näin, että se oli erikoinen paikka siinä mielessä. Mä olin 2 vuotta ollut siinä seurakunnassa työntekijänä. Niin sitten tuli eräskin arvoisa sisar ojenti käteensä ja sanoi, että nyt minä tunnen sen verran sinua, että nyt voidaan tehdä sinun kaupat. Ei silloin sinuteltu, eikä silloin todellakin oltiin vähän niin kuin eri tavalla kuin tänä päivänä ovat. No sieltä muutimme sitten Seinäjoelle ja Seinäjoelta Joensuuhun ja sieltä Viitasaarelle. Ja minä olen tätä vanhustyötä nyt tehnyt, koska minä olen sen verran vanha, jotta voi tehdä tätä vanhustyötä. Ja sanoisin näin jokaiselle seurakunnan paimenelle, älkää unohtako sitä, siihen kätkeytyy Jumalan siunaus. Ja tämä työtä on monenlaista ja kaikki työ on arvokasta Jumalalle, olla uskollinen Herralle. Ja minä olen nyt tehnyt, tuossa Äänekoskella on se kerhoilta, jonka kerholla nämä kaupunkilaiset perusti siinä ja sitä on 4 vuotta tehty ja siellä on aika runsaasti käynyt juuri sitä ulkopuolista väkeä. Ja minä sanoin, että meidän pitäisi nyt hiukan räjäyttää, että nämä seurakunnat yrittää vaan hoitaa itseänsä. Pitäisi lähteä niin kuin sitä menkää kaikkeen maailmaan, että tätä ei saisi nyt unohtaa. Ja minua harmittaa se, että kesäjuhlia on niin kovin vähän. Niitä pitäisi olla telttoja siellä ja tilaisuuksia eri puolilla. Ja sillä tavalla me voitaisiin löytää niin kuin uusia ihmisiä Jumalan valtakuntaan. Ja minä sydämestäni toivon, koska tämä on minun kotiseurakunta, siinä mielessä mä olen syntynyt
tässä Mutapohjassa. Minä en muista sitä taloa, mikä se talo on, missä minä olen syntynyt, enkä muista minkälainen ilma oli silloin. Mutta minä olen siellä syntynyt ja Nakertajassa kasvanut jonkun aikaa ja sitten sieltä lähdettiin Konginkankaan suuntaan. Ja sanoin vielä, että Jumala antoi minulle hyvän vaimon. Minä en ole koskaan moittinut sitä. Minä olen sanonut näin, että minä teen mitä minä osaan, vaimo tekee mitä hän haluaa. Hän on hyvin monitaitoinen, moni äänekoskelainen tietää, mutta tällä hetkellä hänen terveytensä ei ole hyvä. Ja hän pyysi kertomaan terveisiä juhlivalle kansalle ja voisiko sanoa näin, että minä lähdin katsomaan kohta, miten se meidän mummu jaksaa. Ja meillä on hyvä tehdä matkaa ja niin pitkästi minä teen tätä työtä, kun Herra antaa siihen voimaa. Ja me oltiin Konginkankaalla tässä rukoustilanteessa mukana, niin mä ihmettelin yhtä asiaa. Annetaan niille oma arvonsa. Niin sieltä 15 hengen ryhmästä lähtee joku Pohjoisen Suomen rouva tulemaan minun luokseni ja sanoi mulle nämä sanat siinä, että kuule, ei sinun työsi vielä ole tehty. No, Jumala tietää sen, mutta olen kiitollinen, että olen saanut olla näinkin terve. Ja minä mielelläni teen tätä Herran työtä, kyllähän taivaassa kerkiä olla, että ei sinne niin kiirettä tarvitse olla. Mutta tehdään työtä ja toivoisin, että uusia asioita pitäisi löytyä. Älkää jääkö vaan, että te katsotte, että nyt on nähty taas kaikki seurakunta, nyt kiitetään Herraa taas viikko, vaan lähtekää sieltä seurakunnasta. Jumala antakoon tehtävän itse kullekin. Päättänyt, että en aio sanoa mitään, mutta kun joka toinen mainitsee minun nimen, niin ei auta tulla tuoda esille. Minä olen se Tourusen Hannu, josta ne puhuu. Ilmeisen hyvin on jäänyt nimi muistiin. Sanoin tuossa Tommillekin jo tullessa, että kyllä minut yllättävän hyvin tunnetaan, vaikka kaikki tuntee Apina, mutta Apina ei tunne kaikki. Se on just näin. Seurakunnalle ehdottomasti siunausta ja kiitoksia. Meitä on tässä aika monta, niin kuin Maria tuossa laulamassa ja Anu-Riikka tuolla. Annika on ollut laittamassa näitä mestoja kuntoon ja näin edelleen. Niin meitä on aika monta semmoista, jotka on täältä saanut sen no mikä se sitten on, evästyksen matka. Ja saahan tänä päivänä olla ylipäätään niin kuin tällä tiellä. Ehkä niin kuin omalta kohdalta ja varmaan meidän kohdalta niin se menee isosti tuonne Terholle ja Juusolle, että isot kiitokset. Ja se työ kantaa hedelmää, ettei ole turhaan tehty. Ehkä se on tärkeä sanottaa. Ja sama juttu Jarmolle, että joku päivä tulee vastaan sinulle sama juttu, että turhaa ei olla valvottu öitä ja itketty ja rukoiltu. Tuon itse terveiset Suonejoen Vapikselta, ja minulla on kanssa muutama hattu päässä, niin Suonejoen Vapikselta lähettivät rakkaita terveisiä seurakunnalle ja luonnollisesti nämä kytkökset on olemassa, Terho ja Teijo ja Muksut ja niin edelleen. Niin sinne, mutta sitten toinen hattu on tuonne Kuopion tukikohtaseurakunta ja tukikohtadiakonia, jossa sitten taas on työssä, eli teen siellä sitten viadiamaista niin kuin katutyötä aika pitkälti tuolla noitten vähän ehkä huonommissa elämänvaiheissa olevien kanssa. Ja täältähän ne on lähtenyt. Just tuo mitä Martti puhuu tuossa ja kaikki Sekkisen Antit ja Jaskat ja muut vastaavat, niin se lasten leirit, niin ne on aika kova muisto. Et se porukalla katsottiin joku päivä niitä kuvia, kun vakavat äijät on vetänyt kaiken näköistä asua päälle ja pelaavat jalkapalloa ja mitä kaikkea onkaan iltanuotioita, niin kyllä sieltä aika hyvät muistot. Uskallan sanoa meidän nuorempien puolesta niin on olemassa. Iso kiitos seurakunnalle, paljon Jumalan siunausta tuleviin päiviin. Kiitos.